Islamissa korostuu luen armo niille, jotka tekevät vilpittömän katumuksen. Varsinkin Ramadanin aikaan ihmisten tulee tunnustaa syntinsä, mutta ei toiselle ihmiselle, vaan Allahille yksin. Hän kuulee sinua missä oletkaan. Tämän jälkeen kadu sitä, mitä olet tehnyt. Lupaa vilpittömästi, ettei tee uudestaan ja pidä lupauksestasi kiinni kynsin ja hampain. Mutta jos sorrut uudestaan, tiedä, että Allah antaa anteeksi uudestaan, kunhan kadut vilpittömästi. Allah vastaa katumuksen myötätunnolla ja rakkaudella. Hän sanoi, Inna Allaha yuhibbut tawwabin. Eli totisesti Allah rakastaa uskoa katuvaisia. Allah olisi voinut sanoa, että Allahu yuhibbut tawwabin, mutta hän sanoi Inna Allaha, koska termillä inna, kuuntele tarkkaan, termillä inna Allah painottaa ja korostaa sekä takaa meille, että hänen rakkaus on taatua katuvaisille. Kuinka onnekas onkaan se henkilö, joka osaa myöntää virheensä ja sanoo, minä tein virheen, Allah, anna anteeksi. Tällä hän pelastaa itsensä ylimielisyydestä. Ne ihmiset, jotka eivät kadu, ovat niitä, jotka ovat ylimielisiä. Ja Allah ei rakasta ylimielisiä. Allah ei rakasta ylimielisiä. Iblis sai potkut, koska oli ylimielinen rasisti. Minä olen parempi, hän sanoi, koska minut on luotu tulesta ja hänet on luotu mudasta. Jos ihminen luulee olevansa parempi ulkonäön, ihon värin, rodun, heimon tai suvun avulla, tämä ylimielisyys on itsepirulta. Ja suurin synti, mitä ihminen voi katua, on shirk. Sillä ne, jotka palvovat Allahin rinnalle muita, heille ei ole pelastusta. Allahin rakkauden merkki ihmisessä näkyy, kun henkilö tekee virheen ja tekee katumuksen heti. Me kaikki sorrumme, me olemme ihmisiä, mutta ei kaikki kadu. Tämä Ramadan tulee olemaan kuitenkin erilainen, inshallah. Me teemme katumus vilpittömästi ja teemme istighfar päivittäin sanomalla astaghfirullah, astaghfirullah. Ja katso, miten Allahin ovet avautuvat sinulle. Sillä Allahin huolenpito ulottuu jokaiselle, joka vilpittömästi pyytää anteeksi ja kääntyy hänen puoleensa. Kun ihminen kokee todellisen katumuksen, Allah osoittaa armonsa ja avaa ovet uusiin mahdollisuuksiin. Katumus suo ihmiselle elantoa. Sen saaminen vilpittömän katumuksen kautta voi ilmetä monin eri tavoin. Allah voi siunata ihmistä uusilla työllisyysmahdollisuuksilla tai ohjaamalla hänet oikealle tielle elämässään. Mutta se ei tarkoita, että se tulee helposti tai välittömästi. Prosessi voi vaatia kärsivällisyyttä ja luottamusta Allahin suunnitelmiin. Allahin huolenpito ei rajoitu fyysisen toimeentulon vaan. Se kattaa myös henkisen hyvinvoinnin. Vilpittömän katumuksen kautta ihminen voi kokea sisäistä rauhaa, joka tuo kaivattua tasapainoa ja auttaa selviytymään vaikeuksista ja kohtaamaan elämän haasteet. On tärkeää ymmärtää, että tämä palkinto ei ole itsestään selvä, vaan vaatii aitoa katumuksen sydäntä. Allah vastaa siihen armossaan ja tarjoaa tarvittavaa tukea ja apua elämän eri osa-alueille. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا